Jos vihdoinkin sais vähän arvostusta taloyhtiöltä. Ai tohon jäi tahra. Kiiltää niinku meikin kalju. Virro varmo tuoreeksi terveeksi. Mitä sä teet? Olin tuossa puhdistamassa tiluksia, mutta tulin virpomaan ja varpomaan. Sä haiset. Mitä sä haluat? No kuule, minulla on tämmönen iso muna täällä. Odotas pieni hetki, niin... Noin. Minä ajattelin, että tehdään sovinto ja ollaan ystäviä. Ok. Vittu. Mites jakselee vanhan papan selkä? On se parempia päiviäkin nähnyt. Tänä aamuna meni 3 tuntia nosta sängystä. Mä 3 tuntia. Pitäis mulla ostaa sulle joku nosturi, kun sä et ite pääse ylös? Jaa, teillä on täällä oikein pöytä koreena. Meillä oli vaan Olivian kanssa varaa tohon C-vitamiiniin. Meillä onkin D-vitamiini. Ups, oli vähän liian järeä ote näköjään. Marko, miksi sä oot niin läski ja kalju? Pitääkö sulla antaa selkää, kun sä kysyt multa tommosia? Mitä sä oikein teet? Tämä oli aprillipila. Halusin vain rikkoa sinun hatun. Suunnitelmani toimi moitteettomasti. Hyvästi päte. Pidäpä huono pääsiäinen. Jylk. Olen oleva läskimies. Jylk. Se on varmasti Jorma. Oho. Hyvää iltaista joulua, Petenisä. Marko, mitä ihmettä sä teet? No, minä tässä toivottelen hyvää joulua taloyhtiölle. Eikö sinun pitäisi toivottaa hyvää vappua? Jouluun on vielä 7 kuukautta. Yritin olla vaan mukava. Mitä sinä oikein minun ovellasikin? Lihava, se outo naapuri sekä... Ai. Jylk. Lauri, nyt me annetaan Sepulle ihan sikaturpiin. Ai moi Marko. Pojat, mä aina haluan tehdä selkää. Nyt saatte selkää. Pojat, tulkaas tänne. Moi. Tekö olette se uusi asukki? Kyllä. Hei! Sinähän olet se mies tämän päivän lehdestä. Etkö olekin? Talonmies Marko. Miksi kysytte, jos tiedätte jo vastauksen? Sinähän olet oikein julkkis. Vaikea uskoa sinänsä. Minä asun julkkiksen naapurissa. Minä? Julkkiksen naapurissa. Antakas minä vaan sen oven teille, teillä näyttää olevan vähän vaikeuksia. Ei sinun tarvitse. No pitää minunkin tästä joskus sisälle päästä. Hei, minä en esittäytynyt vielä. Minä olen Pete Senior. Ja hei, minulla on 9-vuotias poikani. Sinä voit tuoda sen tyttäresi hoitoon joku päivä, jos haluat. No joo, no täytyy katsoa joo, että... Hei, tässä. Näitkö Markoa? Näinhän minä. Se on tuolla takapihalla siivoamassa. Mennään puhuttelemaan. Ja Hansson. Minä olen kyllä niin oleva.
ja läski. Marko, me olimme tulleet nyt puhuttelemaan. Ja Hansson! Joo, Hans on sullekin. Jylk. Ei. No eihän tämä ole reilua, kun sinulla on tuommoinen harja. Antaa tuolla sitten. Tällainen peli ei vetele. Minecraft-lehmä on hevonen. Eiku mitä? No joka tapauksessa. Ja Hansson! Superisku. Olisiko sovinnon paikka? Ja Hansson! Okei, sovinto. Ollaan ystäviä. Marko on tehnyt sen. Minä en voi uskoa tätä, Pale. Ai että.